Markus Nenonen, hieno voitto keskiviikolta alla ja erityisesti sinulla aika hieno ilta ensimmäisen hattutempun vuoksi. Kerrohan nyt, mitä siinä liikkui päässä pelin jälkeen. No kyllä tietysti pelin jälkeen oli hyvät fiilikset, että sai onnistumisia ja hieno voitto siitä, mutta ei se ehkä itseltä ollut semmoinen parhain peli, mutta sitten taas loppu tuossa oli hyvä, niin ollaan siihen tyytyväisiä. Muistatko semmoista tilannetta, jolloin aikaisemmin olisi ollut 2 maalia ja olisi ollut erityisen lähellä se 3. maali? No kyllä mä muistelisin, että semmoisia tilanteita on ollut, mutta en tiedä, en ole vaan saanut sisään, että varmaan puristanut aika kovasti tai jotain vastaavaa, että ei ole vaan mennyt sisään. No nyt ei puristanut siinä Mouseksen syötössä. Monesti sanotaan, että joukko on henkisesti vahva, jos se tulee takaa tasoihin, mutta kyllä sekin jotain kertoo, että pakka pysyy kasassa siinä kohtaa, kun vastustaja tuli kaukaa tasoihin keskiviikkona. Rupesiko siinä yhtään tai hikikarpaloita tulee otsalle, kun 3-0, niin oltiinkin yhtäkkiä 4-4 tilanteessa? No ehkä se olikin just se meidän ratkaiseva sit siihen, että ei tullut niitä hikikarpaloita. Vähän niin kuin uskottiin ja luotettiin siihen, että ollaan me jotenkin vähän niin kuin ansaittu se johtokin siinä alussa, että kyllä me pystytään vieläkin kampeamaan itsemme johtoa ja voittoa. Että se oli ehkä se, että luotettiin siihen omaan hommaan ja jaksettiin vaan tehdä sitä työtä. Meillä siirtyi tuossa peli, sillä ei tietenkään mitään voinut, mutta miten otit itse uutisen vastaan? No joo, ehkä siihen on nyt viime vuosien aikana tottunut, että voi aika nopeastikin tapahtua jotain tällaista, niin ihan totta kai se harmittaa, että se siirtyy, mutta toisaalta se on jo sitten taas ensi viikolla vastassa, että sitten vähän eilen treenailtiin ja tänään taas mennään. Niin kuin sanoit, niin eilen treenailtiin ja saatu vähän nyt ekstra lepoa. Pelsu taas pelasi eilen illalla Tampereella. Onko tänään tarkoitus vielä luistelemalla pelikaania jalat alta? No katsotaan. Koitetaan ainakin olla sellaiset, että tuotaisiin vähän sitä fyysisyyttä takaisin meille. Että sitten kun on paikka, niin taklataan kovasti ja sielläkin on pieni kaukalo, niin pitäisi ehkä keretäkin taklaamaan. Että koitetaan luistella kovasti ja paikka on niin taklatakin, niin vähän horjuttaa sitten sillä tavalla. Fanit tekee megamatkan Lahteen. Kuulin, että tuossa on 3 bussiin väkeä ja muutenkin tulossa Hämeenlinnasta muutakin porukkaa kivasti, niin miltä se kuulostaa sun korvaan? No tosi hienolta kuulostaa, että päästään vielä Hämeen herruudesta pelaamaan, että siinä on vähän ekstraa vielä ja faneja paikalla, niin eiköhän sinne saa hieno fiilis halliin ja se on hieno tapa viettää lauantai-ilta. Jes, kiitos Markus ja muuta kuin tsemppiä peli. Kiitos paljon.